tämmöiset kasvit on kaikkein hauskempia, mitkä tekee tämmöisiä mukavia yllätyksiä. Tässä on yksi tämmöinen laatikossa kasvava kesäkurpitsa. Ja se onkin kasvanut tonne alaspäin ja mä oon tosta päältä vaan katsonut. Ja nyt kun mä rupesin sitten tarkemmin sitä katsomaan, niin täällähän on tullut näin valtava otus jo. Tosi hauskaa. Yllätys. Täällä mulla ei ole koskaan tullut niinku semmoista ylitarjontaa vielä näistä, niin kuin kuulee Etelä-Suomessa, niin tulee, että ei tiedä minne niitä laittaisi. Mutta tää on ihan napakka ja kova ja hyvä. Pääsee tekemään kurpitsakakkua. Mä oon tehnyt sen samalla ohjeella kuin porkkanakaku, mutta laittanut kurpitsaa. Tulee hyvä mehukasta. Täällä on nyt meidän härkäpavut. Tää on ehkä toisen kerran, kun mä kokeillaan härkäpapua. Ja nyt on parempi paikka. Silloin oli liian huono paikka. Ja täällähän on valtavat. Jokaisessa melkein taitaa olla. Hyvä juttu. Ja sitten semmonen ihmeellinen juttu, että tuo puikulaperuna kukkii. Musta tuntuu, että meillä ei ole ikinä kukkinut puikulaa. On ihan tullut hyvin puikulaa, mutta ei ole kukkinut. Ehkä se on tämä lämpö sitten. Tässä härkäpapujen ja puikulaperunan välissä niin kiinnitti huomioon tämmönen pieni kukka, mitä täällä ei ainakaan niin kuin luonnonvaraisesti ei kasva. Niin voisikohan tää olla, että joku vuosi kylvin kamomillaa suunnilleen näille paikkeille, että olisiko se itse kylväytynyt. Nyt täytyisi vaan tietää, että onko se. Tähän pitäisi kerätä talteen. Tuolla on vähän pimeitä. No niin, katsotaan tänään vähän kasvihuoneen tomaattitilannetta. Varsinkin evakkoa, Vianankarjalaa ja muita. Ja sitten seuraavaksi voidaan katsoa vähän tuota meidän niin sanottu akvaario, eli mikä on noiden ankkojen vanha talvipaikka. Siellä on vähän ollut enemmän ongelmia. Et yleensähän meillä ensimmäinen tomaatti punastunut siinä heinäkuun loppupuolella. Vielä tähän mennessä tänään on 11. päivä elokuuta, ei ole yhtään punaista tullut, mutta sehän selittyy sillä tosi kylmällä kesäkuulla ja sitten siis ihan älyttävän paahteisella yli kuukauden kestäneellä hellejaksolla. Eli meillä oli täällä Pohjois-Kuusamossa 25 yli 30 asteeseen lämmintä. Ja sen tietää, että tuuletus tämmöisissä kasvihuoneissa niin kuin meillä, niin se on hyvin vaikeaa, vaikka olisi kaikki luukut auki, niin siltikään tuntuu, että ilma ei vaihdu. Mutta katsotaanpa nyt tomaatteja. Tässä on nyt ensimmäinen evakkotomaatti, minkä pituus nyt tällä hetkellä on semmoinen, olisiko se 85 senttiä. Eli sinänsä ihan hyvin kasvanut. Ja siellä on tulossa jo raakileita. Sitten ohitetaan tässä ruusupapu. Ja mennään tänne seuraavaan. Täällä on sitten evakko, millä on ihan älyttömästi tomaatteja tulossa. Siinä on oikein isompia joka puolella. Kierretäänpä tänne toiselle puolelle kanssa.
Siellä on kanssa tomaattia. Ja tämän pituus, mitä äsken mittasin, niin on 1,10 m. Et yllättävän isoksi on kasvanut. Näissä penkeissä, mitkä mä tein silloin aikaa sitten, niin silloinhan mä laitoin sinne pohjalle kaikkia lahopuuta ja oksia ja lehtiä ja kaikkia mitä löysin. Koska tämmöisen täyttäminen mullalla, tässä on useampia näitä lavakauluksia päällekkäin, niin se on kallista hommaa, jos ostomullalla menee. Ravinteet on siis riittäneet. Tässä on sitten 2 Vienankarjalaa. Siellä kanssa on hyvin tulossa tomaatteja, nyt vielä punastunut, mutta tuolla takana on kanssa. Näähän on kanssa aika korkeita. Sitten välissä voitaisiin katsoa tuossa mun maissia. 3 laitoin. Ja tämähän on ihan hyvin. Näkyykös tuolla ylhäällä? Tuolla asti. Ja sitten täällä on tulossa tähkä, mutta en nyt usko, että se valmistuu kuitenkaan. Mutta kiva kokeilu näin kasvihuoneessa, että mitenkä onnistuu. Täällä on yksi ihan valtava iso tomaatti. Rosella, mikä on varmaan se yli 2 metriä jo kasvanut. Samoin kuten tuolla naranjat on ainakin pituutta kasvanut. Saa nähdä, ehtiikö sitten tulla tomaattia. Tässä on sitten sibiriak, mikä on kanssa tosi hyvin lähtenyt kasvuun. Pituutta on ihan muutama vasta siellä raakileita. Tässä on sitten Sangold, mikä yleensä tehnyt ne ensimmäiset punastuneet tomaatit. Toivotaan, että nyt käy samalla tapaa. Täällä on sitten nämä kasvihuonekurkut, mikä näyttää aivan totaalisesti erilaiselta kuin viimeksi, kun olen näitä kuvannut. Kukkia on paljon ja kasvustoa on valtavasti. Ja kyllä siellä nyt alkaa sitten tulla kurkkujakin jo. Tämä reunimmainen on Sonja-niminen kurkku. Ja se on hyvin alkanut kasvamaan. Tuo kiinalainen käärmepöhekkö on aika hurja. Mulla oli niitä ylimääräisiä avomaakurkkuja, niin laitoin tänne ja sehän täälläkin kasvaa ihan hyvin. Ja sitten siellä on tuolla takana myös isnik, mikä kasvoi jo sisällä, niin tekee myös täällä ulkona, jaksaa vieläkin tehdä satoa. Hyvä näin. Sitten on tämä papu, mikä on tuossa paljussa, mikä ei mahdu edes kuviin. Kasvaa tuonne valtavan korkealle. Mä luulin, että se oli borlottopapu, mutta sitten kun mä laitoin tänne niin punaiset kukat, niin sehän onkin sitten ruusupapu. Ihan älyttömästi kasvaa, mikä on hauska. Saa nähdä, tuleeko sitten myös papuja sieltä. Mutta kukathan on kauniit. Täällä on sitten loput tomaatit. Tosiaan vähän liikaa taas tuli esikasvatettua, kun ajattelin, että itääkö vai ei, mutta kaikkihan ne sitten iti. Niin olen niitä tuonut tänne. Tämähän on sinänsä hyvä tila, mutta tuntuu, että se auringon valo ei ehkä
pääse tänne niin hyvin, kun ei tule katon kautta, vaan täällä on ollut aika kuuma ja mä oon kastellut liikaa. Siitä mä uskoisin, että nuo käpertyneet lehdet. Ja kukkia ei ole yhtään niin paljon, mitä on tuolla toisella puolella. Voi tietenkin johtua siitä, että hyönteiset, kun on yksi luukku vaan, niin hyönteiset ei löydä tänne sisälle. Että raakileita ei ole kauheasti. Tässä on kääpiö Orange Dream. Siinä on raakileita. Mutta ensi vuonna sitten täytyy tehdä jotain muutoksia, jos tässä aikoo laittaa näitä tomaatteja tänne. Jos jotenkin, tähän on vaikea kyllä saada toista luukkuakaan mitenkään tehtyä. Mutta se on sitten ensi vuoden asia. Tässä ikkunapenkillä mulla oli nämä kaikki potit ensin, mutta sehän oli ihan liian kuumapaahteinen paikka. Mutta ne ei ole sillä lailla kuitenkaan niin käpertynyt nuo lehdet. Että se on aina, kun on kastellut, niin se on sitten kuivahtanutkin niin hyvin. Että näissä on paremmin näitä sitten kukkasiakin. Take a video of the smiling Susie. Yeah. Any comments? Yeah, very nice. 30 perch from the Kitka Lake. Very, very nice. Quite big size. Nice size. The whole bucket full of them. 30 perch. Okay, and also 30 rods.